kokoonnumme tänne nyt Jeesuksen nimessä. Tiedätkö, mulla on kirjoittanut tuonne mun seinälle semmoinen A4, semmoisen iskulauseen. Ja se on erittäin minun mielestä tämmöinen oikein iskevä. Haluatko kuulla sen? Yes. Kuka haluaa kuulla sen? Okei, kiva. Kuule, se on hyvin yksinkertainen. Se sanoo näin. Puhuu Jumalasta. Jumala on siellä, missä sinäkin. Ja Jumala on täällä. Ja missä sinäkin olet, siellä on aina Jumala mukana. Hänen henkensä kautta. Kun me tiedämme, jos Jumala on mukana hänen henkensä kautta, niin silloin siellä on kaikki mahdollista. Koska Jumalalla on kaikki mahdollista, eikö niin? Kuka tiesi sen? Jumala on kaikki mahdollista. Me olemme hyvässä. We are in good company, niin kuin sanotaan englanninkielellä. Me olemme hyvässä seurassa, kun me saamme olla Jumalan seurassa ja Jeesuksen nimessä koolla. Pyydän tässä, Herra, että take over Holy Spirit. Ruoha Godes. Ota haltuun tämä tilaisuus, tämä jälkikokoukskin. No toinen osio. Siunaa se meille. Kosketa meitä jokaista. Sillä sinua me rakastamme, Jeesus. Niin kuin äsken tuossa viimeisessä laulussa lauluvat niin ihanasti, se ainakin koskettaa minua. Ketä koskettaa toi laulu, mitä ne laulavat? Se on valtava laulu. Kiitoksia. Kiitoksia. Halleluja. Herra, me oikein haluamme nauttia sinun läsnäoloa. Nautitaan tässä Herran läsnäoloa nyt. Tässä on niin hyvä olla. Halleluja. Joo, rakas Pyhä Henki oikein. Valtaa vielä enemmän meidän sydämet ja meidän koko olemuksemme. Ja jos on kellään mitään sairautta tässä hetkessä, niin Jumala on tässä mukana. Niin kosketa sinä hänen liepeitään, häntä uskon kautta. Tiedätkö, Raamattu sanoo yhden valtavan paikan tuolla. Mä tuolla Timon kanssa jo siterasin sitä. Markuksen evankeliumi 11:24. Kuka on painanut mieleen tämän Raamatun paikan? Muuten on älyttömän hyvää, ihanaa, kun painaa mieleen Jumalan sanaa. Se virkistää ja se tuo elämää. Halleluja. Ja Markuksen 11:24. Mä lisään vielä pikkusen, miten alkutekstissä se tulee. Joo, se on mahtavaa. Jeesus sanoi siitä, että sen tähden minä sanon teille, kaikki mitä tahansa te rukoilette ja anoitte, uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Huomasitko semmoisen sanan siinä? Se on semmoinen ehdollista. Uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Kaikki mitä tahansa, se on siinä alkutekstistä otettu lisäys tähän suomenkieliseen tekstiin. Mitä tahansa. Kaikki mitä te rukoilitte. Onko sinulla rukoustarpeita? Oletko sä pyytänyt Herralta jotakin? Tässä on sulle sana. Markuksen evankeliumi 11, jae 24. Laita se mieleen ja omista se. Jeesus sanoi, muistatteko te, missä tilanteessa Jeesus sanoi tämän Raamatun paikan? Muistatteko te? Se puhui siitä, kun Jeesus ensinnäkin hän oli sanonut sille viikunapuulle, kun siellä ei ollutkaan hedelmää. Niin Jeesus sanoi, älköön sinusta kukaan enää hedelmää syökö.
Ja se kuivettui siihen, muistatko? Se kuivettui ja Pietari ihmetteli, Herra, se viikunapuu, minkä sä kirjoitat, se on kuivettunut juuria myöten. Mitä sitten Herra sanoo sitten? Tämä muuten ei ole mun teksemet ja Herra johdattaa tähän. Sano sitten, have faith in God, sanotaan niin kuin englanninkielisen ja suomenkielinen sanoo, pitäkää usko Jumalaan. Alkuteksti sanoo toisella tavalla, have God's faith. Pidä niin kuin itsenäsi Jumalan usko. Toimi sillä tavalla, niin kuin Jumala toimii, niin kuin Jumala uskoo. Siinä ei ole mitään epäilystä, eikö niin? Amen. Siinä ei ole mitään epäilystä. Siellä ei Jumalalla ole epäilystä. Kun hän sanoo jotakin, niin se tapahtuu. Niin, tämä alkuteksti sanoo, että have God's faith. Että pidä itsellesi Jumalan usko ja toimi sillä. Niin mitä sitten sanoo? Sillä mä sanon teille, jos joku teistä sanoisi tälle vuorelle, oli vuori siinä, oliko Elivuori, en tiedä, joku vuori siellä, Israelilla on paljon vuoria. Jos sanoisi tälle vuorelle, kohoa ja heittänyt meren, jos et sinä epäilisi sitä sinun sydämessäsi, niin se tapahtuisi sinulle. Niin, sitten seuraava jae oli se, mistä mä mainitsin, että muista se jae. Se oli Markuksen 11 ja 24. Nämä edelliset oli 23 ja 22. Sanon, sen tähden minä sanon teille, kaikki mitä tahansa te rukoilette ja anotte, uskokaa saaneenne, niin te saatte ne. Huomaatko? Se riippuu myös meissä, sinusta. Ei riitä vaan sen, että sä tulet jonkun rukoiltava, kokeillaan tuota pastoria, se on parantaisiko ja mulla on vähän kipiä. Ja sun täytyy uskossa tulla mukaan siihen. Uskossa. No niin, se oli tämmönen pikkuinen esimakku nämä herrat. Mulla on toista, että haluan jakaa teille. Ja se ei ole kovin semmoinen ihana asia minun mielestä, mutta on tärkeä asia. Mulla on koko viikon siitä mulle niin kuin Herra muistuttanut minua. Ja siihen tarvitaan meidät jokainen tähän juttuun. Haluatko sinä olla Jumalan käytössä? Kuka haluaa olla Jumalan käytössä? Nyt tulee ainakin semmoinen mahdollisuus sinulle tässä, kyllä mä jaan sinulle sanaa jotakin tästä asiasta. Mä oon tehnyt semmoisen pikkukoosteen, joka on hyvin tärkeä ja johon tarvitaan myös sinua sitten. Mutta mä jaan sitä ensiksi ja te tiedätte nyt, missä ajassa me eletään. Kuka tietää, että me eletään niin kuin lopun ajassa? Kuka ymmärtää sen? Ja kuka tietää myöskin, että tuolla meidän rajan takana on naapuri, joka yrittää tulla tänne? Kuka tietää sen? Moni ei ehkä tiedä sitä. Ja tämä on semmoinen, tämä alue sitten, mistä nyt mä koen, että mun täytyy jakaa teidän kanssa. Sillä me ollaan puhuttu tästä asiasta ja muutama vuosien kerran, mutta ihan näyttää siltä niin, että me uskovaiset, niin me emme ole ottaneet siihen kantaa oikeastaan. Tiedätkö, Raamattu sanoo täällä, mennäänpä sinne ensiksi, Aamoksen kirja 3, jakeet 7 ja 8. Siellä sanotaan tällä tavalla, sillä ei Herra tee mitään ilmoittamatta salaisuuttaan palvelijoillensa profeetoille. Leijona ärjyy, kuka ei pelkäisi. Herra puhuu, kuka ei ennustaisi. Tiedättekö, Herra on ilmoittanut Suomen kansalle monesti ja monien eri
profeettojen ja näkyjen kautta, mitä tulee tapahtumaan Suomelle, jos ei Suomen kristityt, kristikansa tee parannusta. Ja mä nyt tuon tässä esille asioita, pikkusen, niitä on paljon enemmän, mutta mulla on vaan tässä muutama asia, missä mä tuon esille, kuinka Jumalan henki on tuonut esiin Suomen asioita, että kuinka, että me voitaisiin estää Suomen rajojen menettämisen, ettei Venäjä pääse tulemaan tänne. Oletteko siitä tietoisia? Täällä on semmoisia, esimerkiksi tässäkin seurakunnassa ollaan tuotu esiin tämäkin paikka, taikka tämä asia tapahtunut Turussa 1920. Gustav Johansson, te tiedätte, olette kuulleet minun jakavan tätä. Kuka on kuullut minun jakavan? Gustav Johansson, 1920 tuomiokirkossa täällä Turussa. Hän oli ulkona kävelemässä syksyllä iltakävelyllään. Hän oli arkkipiispa. Hän huomasi, että miksi tämä tuomiokirkko on valaistu, täynnä valoa. Ja mitä enää niin tähän aikaan illalla on siellä tekemään. Hän meni katsomaan sinne. Ja siellä oli enkeli, elävä enkeli, ei mikään kuviteltu enkeli, vaan todellinen seisoo siellä alttarin edessä, suuri enkeli ja miekka kädessä. Oletteko te kattanut sitä netistä? Kuka on kattanut sitä? Ei ole. Mä ehdotan, että katot näitä ja tutkit näitä asioita, ne on todellisia asioita. 1920 Gustav Johansson, tuomiokirkko, Turku, mitä hän näki. Ja tämä enkeli suoraan tuli taivaasta. Tiedätkö, kun aina silloin kun Jumala haluaa tehdä jotakin suurta ja haluaa varoittaa jotakin tai tuoda jotakin suurta esiin ihmisille, hän on lähettänyt enkeleitä läpi vuosisatojen. Jumalan sanassa joka paikassa aina enkeli on tullut. Oletko huomannut sen? Kun Jeesuksen syntymä, mitä silloin tuli? Enkeli tuli. Johannes Kastajan syntymä, enkeli tuli. Suuria asioita ja läpi koko Raamatun. Jumala käyttää enkeleitä ilmoittaa. No niin, ja nyt tämä juttu, se Gustav Johanssonin tapaus, niin siinä toi selvästi esille sen, että Suomea kohtaa 3 iskua, miekan iskua. Ensimmäinen vaan menee, että se pistää se kärki, miekan kärki vaan pistää Suomeen. Ja tämä ilmestys oli 1920. Ja se pisti Suomeen. Se oli silloin ensimmäinen maailmansota ja myöskin veljessota. 1920. Tiesittekö te sen? Halo, oletko te mukana? 1920 oli myös veljessota. Ensimmäinen toteutui siis tästä sanktiosta. Ja sitten tuli sanoa toinen sota, tulee toinen pisto, mutta siitäkin Suomi selviää. Ja se oli mikä? Se oli se toinen maailmansota. Suomi selvisi siitä, koska siellä oli rukoilijoita. Presidentti Kyösti Kalliokin oli rukoilija, kehotti kansaa rukoilemaan. Ja siinä Suomi pelastui siitä, vaikka sitten katkaistiin Suomea pois. Tämä kolmas miekan isku sitten menee, enkeli sanoi, voitko kuvitella, enkeli seisoo siellä alttarin edessä ja valaisee koko sen salin ja puhuu Gustafssolle. Siinä siitä kolmannessa iskussa menee kahvaa myöten ja Suomi ei selviä siitä. Nämä enkelin sanoja. Ei mitään kuviteltuja, vaan enkeli taivaasta tuli fyysisesti ja puhui nämä asiat. Mutta siinä oli ehto. Jos Suomen kristityt eivät palaa niin Raamattuun, täytyy pyhällä hengellä
ja tee parannusta siinä, missä pitää tehdä parannus, niin silloin se miekka menee kahvaan myöten ja siitä Suomi ei selviä. No, tämä on kuultu silloin, mutta minäkin hämmästyin. Jos ihmeen kautta jostakin vaan se löysin sen ja katsoin, se on aivan totta, siellä se oli. Netissä se löytyy vieläkin. Mutta siitä on vaiennettu. Ja siitäkin mäkin olen puhunut useasti, eli missä vaan voi puhua, niin pitää puhua siitä, sillä se oli todellinen asia. 2 niitä sanktioita on toteutunut ja 3. toteutuu, jos me emme tee niin kuin se enkeli sanoo. Huomaatko? Siinä enkelillä oli ehdot. Ja sitten, jos me emme tee sitä, niin se menee kahvaa myöten. Ja me näemme nyt, missä ajassa me ollaan. Ja sitten, seuraava. Kuka kuuluu semmoista profetiasta? 1984 Tukholman profetia. Se tuli 1984 ja sen toi Suomeen Olavi Syväntö kesällä 1985. Tämä mies näki sen, Yrjö Säkkinen näki sen näkynä ja puhui sen näyn sitten kasetille. Ja nyt sitä on netissäkin sitä, mutta ei ole ihan tarkkaan laitettu, vaan jotakin jätetty pois. Mutta siinäkin sä voit sen tulosta, ja mä ehdottaisin teitä, tulostakaa kaikki tämmöiset asiat ja lukea ja rukoilkaa, koska nämä on semmoisia asioita, jotka Jumala on etukäteen Suomen kansalle lähettänyt varoituksena, huutona, että herätkää Suomi rukoilemaan, uskovaiset nimenomaan rukoilemaan, ettei nämä tämmöinen sanktio ei tulisi tapahtumaan. Ei Jumala halua, että se tapahtuu Suomelle. Että meillä on osuus siinä. Meillä uskovilla varsinkin, koska se enkelikin siinä sanoi, että se oli, että uskovat. Palata takaisin Raamattuun ja täyttyä pyhällä hengellä ja tehdä parannus siinä, missä pitää tehdä parannus. Nyt kun on tämä älypuhelin aikakausi menneillä, ikävä kyllä, niin monet käyttää tätä älypuhelinta väärällä tavalla. Käyvät semmoisilla sivustoilla, missä ei pitäisi käydä uskovina. Ja muutenkin uskovana meidän täytyy olla hyvin varovainen älypuhelimen suhteen ja netin suhteen, Facebookin suhteen, niin kuin veli toi esille siinä. Erittäin varovainen, koska siellä on niin paljon myöskin huonoa, mikä voi vallata sinun sydämesi ja mielesi. Että nämä hengelliset asiat, sinun sielun pelastus joutuu vaakalaudalle. Täytyy olla varovaisia. Siis tämä Tukholman profeetan, kun sä olit sen katsonut, niin siinä Venäjä marssi Suomeen. Muistatteko te sen? Siinä Venäjä marssi sitten. Ja sitten, se oli siis, tämä oli vuonna 1984. Ja sitten arvaappa sitten seuraava, 1971. Tuli myöskin yksi näky. Ja kuka sen näky? Se oli Simon näky. Se on Simo Raution näky. Se oli minun tuolla Australiassa. Mä olin Australiassa ja vasta uskoon tullut 1971, 3.7. siellä Sydneyssä kaupungeissa, Aalborgissa. Sen jälkeen olin tullut, muutama kuukausi meni, niin Jumala rupesi näyttämään minulle näkyä Suomesta. Olin juuri lähdössä aamulla, 5 aikaa olin herännyt ja minulla oli työpaikka Sydneyssä siellä Kings Crossilla. Ja piti mennä aikaisin nousta ylös, että voi olla vähän Herran edessä. Niin rupesin näkemään näkyä Suomesta.
Nyt me kertomaan sitä koko näkyä, mutta mikä siinä oli? Siinä oli myöskin tämä Venäjän valtauminen. Venäjä tuli Suomeen. Ja se Venäjä tuli Suomeen, nyt mä sen sanon, se menee myöskin tuonne nettiin. Milloin se tapahtuikin? Se, joka nyt kuuntelee, sä tiedät, voit varautua. Meillä oli kokoukset Oulussa Tuiran kentällä. Oli tullut suuri herätys Suomeen, valtava herätys. Koko maata käsittävä herätys. Ihmeitä tunnustakaa. Jumala aivan ihmeellisellä tavalla laski voimassa Suomen ylle. Ja Suomeen tuli koko maata käsittävä herätys. Ja Tuirassa, Oulussa, Raatin kentällä ollessa, mulla oli silloin siinä puheenvuoro ja joku kollega sieltä takaa lavalta tuli minun vierelleni seisomaan, pani käden minun korvalle ja poskea vasten ja kuiskasi minua ja sanoi, Simo, Venäjä on tullut ja vallannut Suomeen. Se näkyy siitä Raatin kentästä, siitä tilaisuudesta katosi ja Suomen kartta tuli esiin. Suomen kartta tuli esiin noin metrin suuruisena ja sieltä Oulusta vedettiin viiva tänne Suomenlahteen. Että Venäjä otti haltuunsa koko sen itäpuolen tänne Lappiin asti ja Suomelle jäi vaan se länsipuoli, pieni länsipuoli. Mä näin sen. Mä en tiedä mitään Suomen asioista. Me ollaan emigranttia Australiassa. Mä olin nuorena poikana, isä vei meidän koko perheen Australiaan. Ei mulla, enkä uskossa. Vasta tulin uskoon. En tiedä mitään uskon asioista. Ei mitään. Että mä en ole saanut mitään niin kuin influenssia muista asioista, kun mä näin tämän näyn. Ja siinä näytettiin se, että Venäjä, sitten se kartta tuli, sitten minä näin itseni kävelemässä laivalle täällä Turussa, menemässä Laakonkia pitkin Turkuun, tähän laivaan, joka menee Ruotsiin. Ja kun siellä Laakongin päässä siellä, ennen kuin pääsee laivaan sitä niin kuin sisälle, siinä oli suuri pöytä ja se oli 2 venäläistä sotapoliisia, jotka pysäytti minut ja sanoi henkilöpaperit. Mä vedin ovestani Australian passini ja ne katsoi sitä ja tutki mua. Okei, saat mennä. Mä menin sinne laivan sisään, laiva meni Ruotsiin ja siihen se loppui. Tämä näkyy. Ja tämä näky tapahtui 1971. Yli 50 vuotta sitten. Jumala voi näyttää näkyjä vuosia eteen, ennen kuin ne todella tapahtuu. Niin kuin tuossa vanhassakin liitossa on satoja vuosia. Ennen Jeesuksen syntymääkin niin hyvänen aika satoja vuosia. Jeremia 31 ja 32 tulee esille sen. Syleidä Timo, joo, hän pitää mennä jonnekin. Sielläkin tulee uusi liitto. Se oli jotakin 600 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Kyllä Jumala tuo esille paljon aikaisemmin asioita. Ja kuinka Jeremiankin kohdalla, kuinka hän varoitti, kuinka usein Israelia eivät tykänneet, panivat Jeremian kaivoon. On sinä hiljaa, huutele siellä. Niin, huutele siellä. Tuommoisia meille tulet puhumaan. Näin se on muuten. Monta kertaa me emme ota todesta näitä asioita. Kun Jumala puhuu niin paljon, monesti niin paljon aikaisemmin, ennen kuin ne todella sitten tapahtuu nämä asiat. Minkä tähden näin, että ihmiset voisi siihen tehdä parannusta, ruveta rukoilemaan ja olisi aikaa, että Jumala voisi muuttaa ne asiat, ettei tarvitsisi näin tapahtua. Tiesitkö sen? Jumala varoittaa etukäteen asioista. Ei Jumala halua, että Venäjä tulee tänne. Ei se ole Jumalan suunnitelma.
Se on, tiedätkö sitä, kun katsot Israelin tilannetta, aina silloin kun ne on hyljänneet Jumalan, lähteneet palvomaan epäjumalia, unohtaneet, niin sitten Jumala on ruvennut antaa, ensiksi on tullut, ehkä ei tule sadetta, tulee heinäsirkkoja, tulee ruttua, tulee kulkutautia, profeetat puhuvat, eivätkä vieläkään tottele, niin sitten okei. Sitten tulikin sota ja pakko vankeuteen. Ja siellä vasta tehdään parannusta, kun on sitten siellä jossakin pakkovangeissa ja sota käyty lävitse. Ja näin mä nyt ajattelen myöskin tätä sotaa, mikä on nyt Israelissa. Siellä on niin paljon tehty semmoisia asioita. Tiedätkö, tuolla Tel Avissa jonkun aikaa sitten oli suuri semmoinen Pride-kulkue, jossa oli yli 100 000 mukana. Pride-kulkue. Ja Jumala joutui tuhoamaan Sodom ja Gomoran. Että tämä on mun henkilökohtainen vaan näkemys Jumalan sanan kautta, että tämä on niin kuin sanktiota heille. Ja sodat on loppuun asti, ne on ilmoitettu. Vielä on tulossa se sota, Psalmi 8:3, Kookin sota ja sitten Armageddon. Ennen kuin Jeesus tulee aloittaa sitten tämän tuhavuotisen valtakunnan, jossa hän hallitsee rauhan valtakunta. Halleluja. Sitten on sidottu vihollinen. 1000 vuotta. Vain 1000 vuotta. Jumalalla on vieläkin meillä tekemistä sitten ihmiskunnan kanssa. Miksi vaan 1000 vuotta? Se on siellä kaivossa lukittu ja sitten päästetään uudestaan vapaaksi. Syystä, nyt mennä puhumaan. Että nämä on niin suuria asioita, että meidän tulee uskovaisina herätä näkemään tämä asia. Että meidän tulee varoittaa, lähteä rukoilemaan. No niin, tässä oli tämä Tukholman profeetia ja sitten Simon näkyy siellä Australiassa ja sitten on vielä toinenkin näkyy vielä. Se tuli vuonna 1979. Oletteko lukenut samasta pientä kirjasta kuin Sinetti? Victor Glemenkon kirjoittamana. Hänen poikansa, 4-vuotias poika, näki tämän Suomen, kun Suomeen oli tullut Venäjä. Ja hän kertoo siinä, kuka sen oli lukenut, muutama tässä vaan oli. Jos et ole lukenut sitä, niin homma se kirja, niitä on vielä ollut. Netistä voit sen ostaa, tilata. Meillä on tilattu sitä. Se on nimellä Sinetti. Sinetissä, niin siinä tulee, se on 3-osioinen, siinä on 3 osioita ja ensiksi tulee juuri tämä, mitä tämä poika näki. Ja sitten siinä se ei ainoastaan mitä poika näki, mutta siihen tulee sitten vielä 3. henkilö mukaan. Eräs nainen, Saima-niminen nainen, joka Jumala vei hengessä Suomessa ja vei sen sinne Sveitsiin ja sinne Ranskaan, seurasi ja todisti kaiken sen, mitä tämä poika näki. Ja pystyi kertomaan paikat kaikki. Jumalan tämä uskovainen nainen Saima, sekin tulee esiin siinä, kuinka Jumala vahvisti sen kaiken sen, missä liikkui ja olivat tarkemmin, mitä itse Victor oli itse muistanut. Koska hän liikkuu koko ajan niiden mukana hengessä. Niin. Suomessakin on semmoisia ihmisiä, joita Jumala käyttää niin kuin käytti silloin vanhan liiton aikana. Varsinkin Hesekiel oli semmoinen lentävä profeetta. Se lensi monen paikkaan. Se oli lentävä profeetta. Joo, no nyt sitten kumminkin sitten, mä en tiedä sitten, kuka on nähnyt sitten tämän kaikkein viimeisimmän. Tuolla Martin isännän pöydässä oli haastateltavana. Me ollaan yritetty lähettää sitä hyvin monelle sitä, ainakin mä laitoin tuon WhatsAppin kautta sitä videota. Martti
isännän pöydässä TV7 oli semmoinen henkilö, joka oli kuollut, suomalainen 27 minuuttia kuolleena. Se oli muistaakseni Aki Kangasmäki. Aki Kangasmäki. Kuka on katsonut sen? No ne ei ole ihan kaikki. Kävi Martin kirkossa puhumassa. Niin, kyllä, ja on nyt puhunut muutamia. Tämä tapahtui viime vuonna. Muistaakseni alkuvuodesta, ja se oli puhumassa siellä isännän pöydässä. Oliko se eikö, jos, mikä kesä-heinäkuussa. Ne vasta tuli ulos nyt ihan uusi juttu. Hän oli 27 minuuttia kuolleena. Ja nyt heiluu ja julistaa evankeliumia ja kaikkialla kertoo, mitä hän näki ja mitä Jeesus sanoi. Ja sinä, joka et ole katsonut, niin mä oon kirjoittanut tänne tämän pätkän, mistä me nyt puhutaan tässä Venäjä-asiasta ja Suomi-asiasta. Mä oon kirjoittanut sen oikeastaan melkein sanasta sanaa, mitä hän puhui Martille. Mitä Jeesus puhui hänelle. Ja mä luen sen tässä, on pikku pätkä tässä. Haluatko kuulla? Joo. No niin, Aki Kangasmäki. Hän kertoi isännän pöydässä Martti Ojarikselle seuraavaa. Jeesus kertoi Akille Suomen tilanteesta. Tämä on nyt vasta tänä vuonna tullut esiin tämä tallenne. Se on niin nuori tapaus. Jeesus sanoo nyt tällä tavalla. Tämä ei ole minun puhetta eikä Akin puhe, mutta Jeesus toistaa Aki toistaa mitä Jeesus sanoi. Jeesus kertoi Akille Suomen tilanteesta näin. Jos tämä kansa nöyrtyy, kuten toinen aikakirja 7.14 sanoo, ja lähtee uudelleen hänen tielleen. Tällä hetkellä vain noin 2% on koko sydämisesti antautunut Suomen väestä. Okei, mä oon nyt kirjoittanut tämän niin kuin Aki on sanonut, mitä Jeesus puhui hänelle. Jeesus sanoi vielä näinkin, siis Aki jatkaa. Miljoonia rukouksia on rukoiltu hänelle sielun voimissa ja vihollisen voimissa. Hän ei sellaisia kuuntele, siis Jeesus puhuu. Hän kuuntelee niitä, jotka ovat aitoja ja koko sydämisesti ja lapsen kaltaisesti rukoilevat. Hän kuuntelee niitä rukouksia. Tämä nyt on Jeesuksen sanoja. Hän kertoi, että nyt on tapahtumassa niin, että nämä enkelit, jotka ovat Suomen ja Venäjän rajalla, hän tulee vahvistamaan ja suurentamaan näitä joukkoja. Jos, huomaa nyt, sitä on puhuttu, jos Suomen kansa nöyrtyy ja lähtee tosiaan aidolla tavalla hänen puolensa ja huutaa apua ja kääntyy koko sydämisesti hänen puoleensa. Ne ei ole Akin sanoja, vaan mitä. Hän oli kuollut 27 minuuttia. Ja sen jälkeen Jeesus puhui hänelle näitä asioita. Mutta sitten tulee toinen vaihtoehto. Jeesus sanoi tämän. Mutta toinen vaihtoehto, mitä hän kertoi minulle, sanoi Aki. Hän jatkaa, ja nämä ovat mitä hän minulle kertoi. Aki jatkaa, minä en ole tästä aiemmin kuin oman perheen keskuudessa sanonut. Niin hän sanoi, siis Jeesus kertoi, että hän sallii toisena vaihtoehtona maantieteellisten rajojen päällekkäisyyden.
Ja tulee käymään niin, että Suomikin jakaantuu maantieteellisesti, että jää kylmä puoli, itäpuoli on kylmä puoli, niin hän, Jeesus, kertoi. Huomaatteko? Vuosikymmenen aikana on lähetetty sanaa Suomen uskoville ja Suomen kansalle tehdä parannus. Ja mihin on menty? Sodoman ja Gomoran synteihin. Siihen on menty, eikä mitään parannusta tehty. Eikö se näin ole? Ei ole mikään tepsinyt. No mitä meillä? Miksi Herra antoi tällaista, mun täytyy jakaa teidän kanssa? Koska hän haluaa, että te olette mukana nyt tässä asiassa. Että tätä tallennetta pitää levittää koko Suomeen. Että Suomi tekee parannuksen, ettei Venäjän tarvitse tulla tänne. Se on Herran tahto. Sitä on tullut vuosikymmenen ajan tätä pyyntöä Herralta. Me ollaan vaan sivuutettu se. Ajatellaan, että ei se tänne ole vaan yksi juttu, vaan yksi puhe vaan. Yksi saarna vaan. Ei se niin ole. Se on ihan totta, kuulkaa, mitä tapaa. Venäjä on mennyt jo Ukrainaan. Jatkaa sitä ja on rajojen ulkopuolella nyt tällä hetkellä, meidän rajojen ulkopuolella. No mitä tarkoittaa ensikin rajojen päällekkäisyys tapahtuu? Mitä se tarkoittaa? Kuka osaa sanoa siihen? Mitä se tarkoittaa? Varmaan Venäjä niin sieltä tavallaan Suomeen tai niin Suomen päälle. Joo. Mä näkisin sen. Valtaosan Suomesta. Niin mä näkisin sen näin ensin, että Suomi tulee ottaa koko Suomen haltuun. Niin kuin Venäjä. Siis Venäjä tulee ottaa Suomen haltuun. Se on se, ne rajat tulee päällekkäin. Mutta sitten siinä jotakin tapahtuu. Mitä siinä tapahtuu? Hallitus vai mitä tapahtuu? Niin pystyy jotenkin puhumaan ja toimimaan, että sitten Suomelle jää kumminkin joku osa. Ja mikä on se osa, minkä minä näin? Se oli Oulusta vedettiin Suomenlahteen viiva. Minulle näytettiin tämä yli 50 vuotta sitten. Ja tämä on näytetty myös Tukholman profetiassa. Ja tämä voisiko nyt tuoda, nyt ja laittaa tonne yksi tallenne, mikä juuri tapahtui. Me en nähnyt tuommoista rajaa, mutta tämä oli nyt raja Venäjällä. Eräs nainen, jonka nimi on Eeva-Kaisa Linna. Ilta-Sanomissa oli tämmöinen kuva, Tynkä Suomi. Venäjällä siellä ja näytetään tällaista lapsille koulussa. Niin jo 2016. Ja 2016 jo. Tynkä Suomi otsikolla. Joo, voit laittaa pois. Että mä pyytäisin koko Suomen kansaa, kaikki, jotka katsoo sitä tallennetta, jaa tätä tallennetta koko Suomen kristityille ja uskomattomillekin, että me herättäisiin Suomen kansana rukoilemaan armoa sen sanan mukaan, mitä Jeesus sanoi. Mikä oli se sana, mitä Jeesus antoi tälle Akille aluksi? Toinen aikakirja. Mennään sinne. Toinen aikakirja, 7. luku, 14 jae. Mitä siellä sanotaan? Toinen aikakirja. Oi hyvänen aika. Toinen aikakirja. 7. luku ja 14 jae on se. Tämä asia yhteyden vuoksi mennään tänne jae 12. Jumala vastaa Salomon rukoukseen. Ja hän sanoi näin. Ajattele, näin sanoi Herra Jeesus Akille, että jos Suomi menee tähän ja toteuttaa tämän raamatun mukaan, tämän sanan mukaan, niin Suomi säästyy. Ei tule sitä toista vaihtoehtoa. Ihan totta. Mitä se sanotaan?
Okei, ilmestyi Herra Salomolle yöllä ja sanoi hänelle, minä olen kuullut sinun rukouksesi ja valinnut tämän paikan uhripaikakseni. Jos minä suljen taivaan niin, ettei tule sadetta, jos minä käsken heinäsirkkaan syödä maan, tai jos minä lähetän ruton kansaani. Ja sitten suomalainen sanoo, mutta se on alkuteksti, ei sano niin. Sitten jos minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Tämän ohjeen antoi Jeesus Akille jaettavaksi ja mä jaan sitä. Se on kuultavana siellä Martin haastattelussa. Se jakson nimi on, paninko mä sen tähän? Mä muistaakseni pannut, mutta Aki Kangasmäki, te löydätte sen. Siinä on 2, 1 ja toinen, tämä on se toinen jakso, missä tulee. Hän on kuollut 2 kertaa tämä Aki. 2 kertaa. Ensiksi pikkupoikana auto ajoi sen päälle ja kuoli irtos ruumista. Ja sitten Herra kosketti häntä, tuli takaisin. Ja nyt sitten vielä toisen kerran kuoli ja kävi siellä. Ja nyt hän julistaa ja kiertää ja kertoo tästä asiasta. Mutta tätä asiaa hän ei ole uskaltanut kertoa, mutta kun sitten kertoi Martille. Ja tämän mä näkisin, että tämä on se oleellisin asia, mikä pitää kertoa. Että me nähdään, missä ajassa me ollaan, kuinka vaarallisessa ajassa me ollaan, jos me vaan ollaan hiljaa. Meidän täytyy jokainen uskovainen ryhdistäytyä, ruveta rukoilemaan ja etsiä pyytämään armoa. Ja tätä armoa hän haluaa antaa. Mä näin yhden näyn. Anteeksi, ei, nyt mä sanoin väärin. Ei, se ei ollut, en tiedä mikä, oliko näky vai mikä, mutta ensiksi kielellä puhumista. Se oli 2017 tai 2014. Tuli paljon kielellä rukoilemista, oli yksin Herran edessä ja sitten siihen tuli selitys. Ja selitys oli semmoinen, että Herra ottaa kiinni Suomea lujasti, kovasti ravistelee sitä, mutta antaa armon ajan ja hengen vuodatuksen. Ja tämä hengen vuodatus laittaa ihmiset polvilleen rukoilemaan, etsimään Jumalaa. Niitä tänne tulee niin suuri herätys, että yli rajojen tullaan katsomaan Suomeen, mitä täällä tapahtuu. Ne tullaan tänne parantumaan, pelastumaan, katsomaan Jumalan ihmettä. Jumala vuodattaa henkensä. Ja siinä tässä hengen vuodatuksessa Jumala pelastaa Suomen kansaa. Paljon. Massoittaa. Me en tiedä kuinka paljon pelastuu, mutta semmoinen mahdollisuus on. Ja tämä armon aika tulee, jos me uskovaisuutemme rukoilemaan. Eikä vaan kuunnella, kun toiset puhuu tästä asiasta. Me kaikki lähdemme siihen. Ja nyt jos tämä tallenne, se tulee sitten meidän sivulle. Se tulee tälle sivulle jesusministerisfinland.com. Jeesus, se on yhdellä eellä vaan, jesusministerisfinland.com. Niin Jani laittaa sen sinne. Ja se voi mennä Facebookiin, mutta yleensä ne ei siellä ole kauan aikaa. Niin sä voit sen kopsata ja levittää tätä sanomaa. Meidän täytyy saada Suomi heräämään. Ja sinä olet mukana siinä. Tee osuutesi.
Kerro toisille tästä ja levitä kaikkea tämmöistä materiaalia, mitkä on saatavassa. Tämä Gustav Johanssonin, se löytyy sieltä netistä. Ja sitten tämä Tukholman profeetia, levitä sitä, se löytyy sieltä. Simon näky löytyy tuolta nyt. Ja sitten Aki Kangasmäki, se löytyy sieltä Martti Ojareksen isännän pöydästä. Levitä, niin levitä. Ja rukoile ja levitä. 10 sadoille. Että koko Suomi leviää saa sen ja näkee, että hei, me ollaan tää on ihan tosi juttu. Ei tää mikään ole, vaan joku vaan puhuu saarnaa. Ja puhuu omaksi huvikseen. Ei se niin ole. Ensimmäinen maailmansota tapahtui. Ja siinä oli veljessota. Se meni kärkiä myöten. Toinen maailmansota, Suomi pelastui. Siinä rukoiltiin. Enkeli sanoi, että siitäkin te selviätte. Ja 3. menee kahvaa myöten. Jos Suomen kansa, puhuttiin uskova, eivät tee parannusta, palaa takaisin Raamattuun ja täytyy pyhällä hengellä. Kuinka tärkeä on tämä pyhän hengen täyttyminen. Se on tärkeä asia. Ja tehdä parannus siinä, missä pitää tehdä parannus. Tämä sitten on. Mitä sitten tapahtui? Martti sanoi sitten, kun oli kuullut tämän, kun tämä mies, joka on ollut kuolleena, istuu sen edessä ja kertoo tästä asiasta. Martti sanoi, siis nyt on Suomi valinnan paikalla. Tämä on todella vakavaa puhetta. Aki sanoi, tämä on. Aki jatkaa, mietin, voisinko edes sanoa tätä, mutta nyt minä sanoin, koska silloin olen kuuliainen sille äänelle, mitä Jeesus kertoi. Aki jatkaa sitten, nyt alkaa tapahtumaan näitä parantumisihmeitä, ja kun tulee yhtenäisyys, mitä hän sillä tarkoittaa, ehkä uskovien yhtenäisyys, että sairaaloista alkaa potilaat vähentyä, kun Jeesuksen toiminta tulee Suomessa radikaalisesti esiin. Siis herätys, jossa parantuu paljon sairaita. Joo. Sitten Jeesus sanoi myös ohjelman lopussa, että hän rupeaa puhumaan lasten kautta vanhemmilleen ja niitä tulee uskoa. Amen. Tämä oli isännän pöydässä jaksonumero, tässä se on 498. Niin, tämmöistä minulla oli jakamista nyt. Laittaa teidän sydämelle niitä. Että te ottaisitte tämän todesta, rakkaat siskot ja veljet. Rupeasitte levittämään näitä asioita koko Suomeen niin monelle kuin vain mahdollista. Ja kehottaa niitäkin, kelle te lähetätte niitä, että nekin niitä lähettää niin monelle kuin vain on mahdollista. Ja saadaan tämä juttu menemään lävitse ja Suomi rukoilemaan, että se herätys tulee, armon aika tulee ja hengen vuodatus tulee. 2017. Keskiviikko aamuna 6.30 Lapissa. Olin Herran edessä. Tuli yhtäkkiä sana. Haluatko kuulla? Ja sanoi näin. Ole varuillasi, sillä minä rupean vuodattamaan henkeäni tuulispään tavoin tulella ja voimalla. Tämmöisiä lupauksia on. Ja se on 2017. Pirkko Vesavaara, 2020 aamuyöstä heräsi. Jumalan läsnäolo, Jumala herätti hänet. Oli nukkumassa. Hän kertoi, hän nousi istualleen petissä. Ja Jumala sanoi hänelle, hän tiesi, nyt on Jumalalla jotain asiaa hänelle. Oletko sen lukenut ja kuullut? Oletko? Halo?
Ei kukaan. Sinä olet, muutama on. Hän 3 sanaa tuli ensiksi. Tuli, hetkinen, Pentekosta, Asussa, Golgata. Tiedätkö, mitä tapahtui helluntaipäivänä? Se on Pentekost, englannin kielellä ja ehkä espanjan kielellä Pentekosta. Pentekost on englanniksi. Silloin suomeksi helluntaipäivänä tapahtui juuri tätä, että Jumala vuodatti henkeänsä niin kuin tuulispään tavoin koko siihen. 120 oli koolla, he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä, näkivät tulisia kieliä kaikkien päitten päällä ja täyttyivät pyhällä hengellä ja voimalla. Pelkuruus lähti. Mitä tapahtui Pietarille? Oli kaikki istumassa. 10 päivää olivat istuneet odottaneet Herran Jeesuksen lupausta. Herrahan oli sanonut, että odotelkaa, lähtekö mihinkään, vaan odottakaa sitä voimaa korkeudesta. Teidät kuetaan voimalla. 10 päivää ne odotti. Siitä kun Jeesus oli mennyt takaisin taivaateen, 10 päivää odotti. Ja kun helluntaipäivä tuli, ne olivat kaikki istumassa, niin kuin te nyt istutte. Ja sitten tapahtui jotain. Alkoi kuulumaan tuulispää. Paperit rupesi lentelemään kuule. Joka tuulispää tuli sinne huoneeseen, jossa oli koolla 120. Näkivät tulisia kieliä. Itse kunkin päällä 120 katsoi toisia ihmisiä. Hei! Sulla on tulta sun pään päälle. Niin on sullakin. Fyysisesti täytyvät pyöllä ja rupesivat puhumaan kielillä. Sellaisia kieliä, mitä he eivät koskaan ole opiskelleet. Ja kauhea meteli alkoi siinä. Ne, jotka oli Jerusalemin, juoksivat sinne, mitä siellä tapahtui, kun 120 ihmistä täyttynyt pyhällä hengellä. Pietari ei enää kuule mennyt piiloon portinvartijata. Ei vaan kuule, jos siellä oli istumia, nousi kuule seisomaan. Te tapoitte Jeesuksen, te tapoitte sen. Tehkää parannus, saarnaamaan, kovan saarnan. Ei pelännyt enää. Ja 3000 tuli usko ja kastettiin samalla yöllä. Saman tien, ja liitettiin saman tien seurakuntaan. 3000. Siitä se alkoi Pentekosta. Ja Asussa, mitä Jeesus sanoi? Asussa. Kuka on lukenut Asussa? Kadun herätyksessä, joo. Samanlaisia asialupia tapahtuu tässä herätyksessä. Golgata oli 3. sana. Mitä se sanoo? Kuka oli Golgatalle kalliopaikalla? Se oli Jeesus. Jeesus oli siinä. Kädet levitettynä siellä. Halusi ottaa koko maailman syyn. Koko maailman edestä. Golgatalla. Vuosi veri. Uusi liitto alkoi. Ja me saamme olla niin kuin Jeremia 31 ja 31 jae sanoo. Jumala teki uuden liiton Jeesuksen verelle. Uusi liitto astui voimaan Golgatalla. Ja me saamme olla osallisia siitä. Jumala vuodattaa jälleen armon ajan koko maapallolle, ei ainoastaan Suomeen. Me olemme lopun ajassa. Tulee lopun ajan herätys. Ja meille tulee tempaus. Ja siinä kuule tukkaa, kuule vilisee vaan kuule, tuuleeko lähettää. En mä tiedä, onko nämä tukkaa enää, koska tää ruumis jää tänne. Roppa jää tänne. Halleluja. Mä noustaan kuule ylös ja kuule on lujaa vauhtia. Ei
tarvinnut nousta, mä otan noustaan ylös. Halleluja. Tämmöiset ihanat. Joo. Sulla on rukous päällä. Joo. Niin. Kaiken tämän mä koen, että Jumala halusi, että mä jaan teidän kanssa. Että syntyisi rukousryhmä, joka voisi rukoilla ja nähdä tämän asian todellisesti. Että se vaan ei ole joku puhe vaan, tai saarna tai joku esitys, vaan se on totta. Että Jumala voisi muuttaa Suomen kohtalon. Ja me uskovaiset, me ollaan siinä ensisijassa tässä asiassa. Että se on meidän tehtävä. Enkeli jos silloin sanoo, että se on usko, jos minun kanssa. Ja mitä sanottiin toinen aikakirja, jos minun kanssa. Me olemme hänen kanssaan uudessa syntyneinä. Hänen lapsiaan, että me rukoillaan. Herra, mä rukoilen, että tämmöinen rukouksen henki ja tuska laskeutuu meidän jokaisen päälle. Herra, rupea käyttää meitä jokaista. Jos sinä haluat olla Jumalan käytössä tässä asiassa, nouse pystyyn nyt, juuri nyt heti paikalla. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Herra, tässä me olemme. Nosta kätesi Herralle. Ja sano minun perässäni. Koko sydämessä. Ei vaan suullasi, vaan tarkoita sitä. Herra, tässä minä olen. Käytä minua. Kaikella tavalla. Kun sinä näet parhaaksi. Herra, vaikuta minusta rukousta. Esirukousta. Todistusta. Anna minulle viisautta, kuinka jakaa tätä sanomaa ympäri Suomen. Niin paljon kuin vaan mahdollista. Herra, armahda Suomen kansaa. Me näyrymme sinun edessäsi. Me tulemme sinun eteesi. Niin kuin toinen aikakirja 7.14 sanoo, se mitä sinä sanoit Salomolle, me otamme sen vastaan. Tahdomme noudattaa sitä. Kun menemme kotiin, tahdomme lukea sitä ja katsoa, mitä siinä sanotaan, ja toteuttaa se omassa elämässä. Herra Jeesus, tässä me olemme ja armana Suomen kanssa. Anna sen herätyksen tulla, se on sanonut niin monen ihmisen kautta, niin monen kautta. Paljon enemmän, mitä minä toin tässä esiin, Herra. Nyt on paljon enemmän niitä sanomia. Herra, armahda Suomen kansaa.